Joskus lukioaikana, kun alkoi reistä enemmän, niin reissun päällä ei enää tullutkaan juotua maitoa. Ja sitten kun tuli takaisin Suomeen, niin ei sitä sitten kaivannutkaan enää. Ja jossain vaiheessa jäi kokonaan pois ja tilalle tuli sitten kauratuotteet. Mulle on tärkeää, että ruoka on monipuolista ja ravitsevaa. Ja mä tykkäänkin suosia lähellä, tai ainakin Suomessa tuotettua ruokaa, ettei sitä tarvi rahdata kaukaa. Se on ympäristöllekin paljon parempi. Mä tykkään aloittaa aamu yleensä smoothieilla ja se on muutenkin paljon hedelmiä. Ja kotona yleensä kokkailen kasvispainotteisesti ja Suomesta löytyykin tosi hyvin kasvisruokavaihtoehtoja kaupoista. En ole ruoan suhteen kuitenkaan mikään tiukka pipo, eikä pidäkään olla, mutta totta kai se on hyvä, jos pystyy muuttamaan vähän ruokavaliota kasvis- ja lähiruoan suuntaan. Olen huomannut, että ilman maitoakin pärjää ihan hyvin.